Noniin, tervetuloa uuden vuoden pariin. Meillä on hakkuriepä tänään. Me ei pelata, vaan me ilmoitetaan striimistä, joka on lauantaina. Joo, tää on mun pisin striimittä niinku ikinä, jota mä oon tehnyt. Mä aion nyt pitää tän lauantaina 9:00 ilta 9:00, eli 12H-striimi. Ois kiva, jos sinne tulisi mahdollisimman paljon tyyppejä katsomaan, koska tää mun itseäkin jännittää. Mä en haluaisi ihan turhaan pelata 12 tuntia, että sinne ei tuu katsojia. Mut tulkaa siis tän viikon lauantaina. Laitan päivämäärän sinne ja kellonajat ja linkin. Toivottavasti tulkaa katsomaan siis silloin. 12H-striimi. Oh my god. Mut hakkuriepa kuittaa tästä videosta. Se olisi moro.